Voi hiivatti. Ei olisi pitänyt koskea näihin sieniin. Mulla on hirveä olo. Tuolla on joku pöllökin tuolla leijuu tolleen. Hoho vaan itselläs. Tervehdys kaikille, minä olen Blizzarska ja tervetuloa takaisin Pokemon Shield Mono Grass läpipelon pariin. Tuolla lentää Phantump, tule luokseni. En ole enää näiden sienien vaikutuksen alaisena niin kuin alkukevennyksessä olin. Viimeksi me voitettiin hyvin pitkässä jaksossa toi haamusali ja voitettiin meidän rivalit Hop ja Bede. Se kulttuuririkko on saanut ansionsa mukaan ja mä nappasin Phantumpin muuten tänään tässä. En tänään, kun silloin Oscreenilla nappasin tuon mukaan, mutta mä en pysty vaihtamaan sitä, koska mun... Siis toi toinen switchi, mikä voisi helpostikin ottaa toisen version ja vaihtaa siinä, mutta kun yhtään save-failia ei ole tehty ja mä en jaksa, niin Phantumpin sukua en tule näkemään, siis sitä Trevenanttia, ellei mä löydä sitä raidista. Mä yritän offscreenillä metsästää sitä, jos se vaikka pääsis mukaan. Mut minkälainen poppo tänään on? Löytyy Evergreen, Kongos, Okarenokki, Rouskar ja Kukkahula. Ja sit meillä on Matsutake-niminen Shinotikki. Näillä mennään tonne gymille, mut katsotaan mitä on muuttunut viime. Sitten viime näkeminen ei oo grindattu hirveesti. Ollaan vaan niitä boksuja, mitkä ei ollut viime kerralla mukana. Et ne on saanut vaan leveleitä tässä offscreenillä. Evergreenin setti on muuttunut. Kongos oppinut U-turnin, löytyy tuolta Glimwood Tanglesta. Sitten löytyy Okaranokilta sama setti. Sitten löytyy Rouskar tosiaankin Venosokki muuttunut. Kukkahulalla edelleen sama setti. Toi Acid on tuolla ihan bro isku. Ja sitten löytyy tää Matsutake. Sillä on Illuminate ja nostaa siis villien Pokemonien encounterointia. Turha kyky, mutta tämmönen sieni pystyy silti Kikakranilla, Dazzling Gleamillä, Strength Sapilla ja Sleep Powderilla toimimaan. Strength Zap tosiaankin laskee attackistattia ja ottaa sen perustaa sitten helttiä. Hän tulee vierailemaan tähtenä salille. Sitten on muut kumppanit tällä boksilla. Ei oppinut mitään Candyfloss, eikä Piirakka, eikä myöskään Lipton, eikä Arnold, eikä Vaahtera, eikä Lotuskappa, eikä Makkia ole oppinut mitään. Täällä olisi siis tosiaankin Juurna ollut tullut mukaan. Olisi tullut tänään salille mukaan, se olisi saanut sen kehitettyä Trifnantiksi tolla setillä. Mutta ikävä kyllä ei päässyt, ja sitten löytyy Sakuralta edelleen sama setti. Sakura tulee esiintymään tulevaisuuden episodeissa tässä läpi pelussa. Mennään sisälle, koska nyt olisi Fairy-tyypin gymi, ja meidän pitäisi haastaa Opal. Tämmönen vanha rouva, ja hän on vanhin salijohtaja ehkä koskaan. Ja nyt täällä Marnia on huomannut, että hän tykkää minusta, ja... Morpeko on huomannut, että hän tykkää minusta, eikä tuo tyttö tykkää minusta. En minä sitä tiedä. En sekaisin. Sienet vaikuttaa edelleen. Saadaan Marnien kortti. Mikäs tuo katse? Luetko sinä minut rivaalikseni vai? Ei ollut salihaasteja paljon jäljellä, mutta me tavataan finaaleissa. Ja ymmärsitkös? Me tullaan Marni haastamaan sut joskus muutaman jakson kuluttua. Jos mun suunnitelmat menee oikein, niin se on 8 jaksossa, mitä milloin tulee sinut haastaa. Me saadaan Love Ballille rakkauden pallo. Tämä toimii Pokemoneihin, jotka on sitten on vastakkaista sukupuolta. Sitten siihen, just siihen Pokemoniin, joka on siinä edessä, kun yrität napata. Varmaan se laskee sen mukaan, että mitä tulee. Onko meillä hyviä itemeitä täällä? On meillä. On hyvä. Kaikki on ok. Mennään nyt salille. Ja tää sali on teatteri, ja tässä pitää vähän vastailla kysymyksiin tällä gymillä. Samalla tässä jaksossa selvitetään, että kumpi väri voittaa, vihreä vai pinkki, eli vaaleanpunainen. Pinkki vastaa vihreä. Katsotaan, miten tämä sitten ilmenee. Mutta erittäin kivan näköinen transi, tämmönen turkoosi ja pinkin vivahde. Ja tää sali on halaa kerrassa. Ei ole paljon sisustusta tehty, rouvaseni. Moi, oletko sinä se salihaastaja? Ja sinulta kyllä puuttuu pinkin värit. No, minäpäs katson, oletko sinä sitten valmis tulemaan uudeksi salijohtajaksi? Sori, neiti, väärä tyypitys.
Feiri ei ole vielä käsitelty monojuoksussa, eli sori, en voi tulla salillesi, olen hyvin pahoillani. Älä huoli, se on sippelisali. Sinun täytyy vaan haastaa kouluttajana vastaan muutaman kysymykseen matkaksi varrella. Ole varovainen, kun vastaat, lapsi. Väärä vastaus ja sinun statsisi laskevat. Mutta jos vastaat oikein, saat stattibuusteja. Mietit sitä pikku feirityypien taikaa. No, anna tulla kaikki, se näytä mihin pystyy. Hyvä on, Opal. Älkää kompastuko. Siinä on kynnys. Kymmissio alkakoon. Ja mä haluan aloittaa tämän ottamalla jonkun boksun, joka voi... No, sillä ei ole mitään merkitystä. Mennään Evergreenin vai? Ei mitään vaihtaa järkeä. Matsutake voi tulla vaihdossa. Mut nyt mennään teatterille ja näyttämö kammo iskee. Se on nyt mun uusi pelko. Olisiko mun pitänyt botanofobian siellä rupeaa valistamaan mun näyttämö kammoani? No niin, hyvä on. On aika aloittaa tämä auditio. Oletko sinä valmis tulemaan Fairy-tyypin salijohtajaksi? Alright. Ensimmäinen haastaja on nimeltään Anjette. Ja häneltä tulee Spritzi. Niminen boksu, mistä tulee aromatisee. Evergreen kehittyy levelin päästä Aboma Snowiksi. Ja me halutaan se tapahtuvan tässä tämän jakson 6 aikana. Ja me hyökkäämme Seed Bombilla tähän Spritziin. Katsotaan selviääkö se. Selviää se ihan hyvin. Critical hitti tulee. Tätä tulee Echoed Voice. Kaikuva ääni. Se kaikuu täällä teatterissa. Täällä alakerrassa. Opaalle muorin alakerrassa. Kysymys! Mikä on Fairy-tyypin heikkous? Poison. Kyllä. Se olisi molemmat olisi ollut oikea vastaus, mutta saat nyt juomaan kumman. Mä saan Attackia Specialakin boostin, joten riittäisikö ne boostit Aisharilla tappamaan tämän Spritziin? Come on, oot mulle velkaa sen salijohtaja, kiitos. Thank you, muori Opal. Oletkin parempi kuin koskaan kuvittelin. Tää tulis Slurpuff, vähän isompi Pokemon tällä kertaa. Tuodaan... Eiku hetkinen, mehän menetään stat-boostit. Jäädään sisään. Ei meillä ole mitään syytä pelätä tätä isoa kakkua. Slurpuff teki esiintymisensä mun X-Arslokke-juoksussa ja oli muuten aika kova boksu. Sitten teatterissa vedetään tekoitkua, koska näyttämällä ei oikeasti itketä, paitsi yleisö itkee, jos on kaunis näytös. Ja kaunis näytös on sitten seedbombit tulevat taivaalta tämän kakun niskaan. Tuleeko taas uusi kyssäri vai onko tää yksi kyssäri per taistelu? Näköjään se on, että seuraavat kysymykset tulee myöhemmin. Ja sieltä tuli Draininkissestä aika paljon damagea tähän meidän joulukuuseen. Mutta nämä Tane-Bakytanit eivät tee ihan hirveästi penaltia. Pitäisikö mun vaihtaa Okarennokki, että se saa pusun teräslangasta? Tulee nyt oikein kovan luokan pusu ja terävä sellainen. Cotton Spore, ei tehoa. Hyvä yritys. Mutta miksi se halusi vaihtaa iskua? Vaihtaako ne joka ainut kerta iskua, kun niin on pakko käyttää kaikki arsenaalissa? Energy Ball. Mukava lisäys movesettiin. I like it. Sattua Iron Head ja se vetää Slurpuffin alas. Ei mitään sanomista. Ei mitään sanottavaa. Oli helppo matsi. Sen takia toi on Snowberry kärjessä, että se voisi kehittyä nopeammin. Sitten vedetään Pulset. If you stand your ground with everything you got, it doesn't matter what's right or wrong. Ei ole mikään kysymys siitä, että onko väärää vai oikea. Nyt ymmärrän. I can say what Miss Opal will think, but you've at least piqued my interests. Okei. Okay. Se oli hyvä näytös. Voinko mä mennä ottamaan vähän juomaa? Tai se tulee heti seuraava. Eiku, se käytyy ympärillä ja takaisin. Olen toinen kouluttaja. Älä huoli näistä kysymyksistä. Mennään eteenpäin vaan. Joo, en mä hermoilla kysymyksissä. Kyllä mä niihin vastaan, täti Teresa. Sä tulee Swirlix ja meikkaat sit seuraavasta tulee aromatisee takaa. Jos tää logiikka menee näin päin. Nyt ois Seedmombin aika. Ne mä en voinut hiilata tässä välissä, no ei se mitään haittaa. Täytyy sitten muistaa Nutslokke-haastessa, että tässä mennään sitten suoraan kaikki putkeen, että se ei mitään tapahdu. Kysymys! Mikä oli viimeisen kouluttajan nimi? Se oli Annetta, eikä Annet. Annet! Oh! Miksi mä luulin, että se oli Annette, Annetta.
koska mä muistaakseni lausuin sen niin äsken, mutta mun lähimuisto on tosi huono. Nyt kävi tämmönen, nyt tuli defenssidropi, nyt on pakko vaihtaa pois. Nyt ei haluta jäädä näitten kanssa. Se tarkoittaa sitä, että Evergreenista tulee ihan just. Mut jäädään sisään, että me saadaan ne isommat expa boostit ja sitten me karataan. Tykkään Slurpovista enemmän kuin Aromatisesta. Mun mielestä Aromatis on kauhean näköinen. Ei millään pahalla, jos löytyy Aromatisen faneja, mutta mä en tykkää itse. En tykkää itse. Nyt tehdään semmonen hassun hauska vetäisy, että mä en itse asiassa rupee vetämään tota. Oho, sä toi saikin. Se rukkii meikäläisen. No niin. Nyt olikin sitten hyvä veto. Mä olen nopeampi kuin Aromatisen. Luonnollisestikin olen nopeampi, mutta... Katsotaan mitä Gigadrainilla saadaan aikaiseksi, me saadaan ainakin hiilattua itseämme sitten sitä kautta. No niin, tekee aika loistavan paljon penaltia. Hyvää penaltia tulee. Sweet Kiss. Tuleeko nyt nukutus vai Confusioni? Confusioni, noni. Ei tämmöstä. Mä tykkään Confusionista yhtään, se on tosi rasittava statusongelma. Siinä käy aina niin, että aina kun mä saan Confusionin, niin mä lyön itseään ja katsokaa mitä tapahtuu. Alkaisikö lyö itteänsä? Ei tapahtunut niin. Hei, tää läpipelu on sittenkin jotain muuta. Parempi onni tällä kertaa. Rauskardia ei heitetä kukkapuskana tolle opalneidille siitä, että toi treeneri hakkas mut. Ja Evergreen sai levelin. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitten, että meidän Evergreen kehittyy juuri nyt näyttämöllä. Ja se on... Ei se kehittynyt! Ai kun se oli level 40. Fake news, anteeksi ihmiset. Ei se kehittynytkään vielä. Joten olen pahoillani, että valehtelin. Olen seuraava. Uskon, että sinulla on mahdollista tulla Fairy Gym Leaderiksi. Mulla löytyy kyllä kaksi Fairy Pokemonia. Tulla löytyy Shinotic ja toi Whimsicott. Theodora. Sieltä tulee Morgrem. Tuommoinen Dark Fairy-tyypin Pokemon. Sitten tulee Grimmsnarl. Niminen Veikko. Ja lumivaroitus uudemman kerran. Tulee kentälle. Ja mitäköhän toi pystyy meille tekemään, se on vähän mysteeri. Flatter! Nyt se nostaa meidän special attack, mutta se pistää meidän confusion, eli seuraavaksi meidän Ice Wind tai Magical Leaf tekisi enemmän penaltia. Evergreen, sun piti kehittyä tällä levelillä. Mä muistan, että sä olisit voinut kehittyä tässä tällä levelillä, mutta et sit näköjään kehittynyt. Ei sitten. Kysymys. Mitä? Minä syön aamupalaksi joka päivä. Hyvää. Omeletteja. Kyllä, pidän juusto-omeletteista. Kuka nyt tommosen olisi tiennyt? Karri vai omeletti? Mutta ehkä omeletti on sopiva vanhuksen suille, jos ei tulinen ruoka kelpaa. Mutta mistä tietää, jos opa vaikka tykkäisi. False surrender, ja sieltä tulee armoa anna meille. Ei tuu armoa, tää tulee taikalehdet. Suhun. Siinä sulle armoa. Ei tuu pommi, kun tulee lehtiä. Mutta silti hoitelin sen päivillä. Sitten on Gardevoir. Ja Gardevoireen vastaan mennään meidän omalla starterilla. Tuodaan sen välillä kentälle, kun ei oo päässyt näkyville. Ja nytten vedetään Drum Beating. Niminen hyökkäys. Ruvetaan vähän rummuttamaan. Koska teatterissa täytyy olla musiikkia, eikös vain? Neiti Opal, tai anteeksi, ei neiti kuin rouva, tai no, neiti on kohteliaisuus vanhukselle, niin neiti Opal. Näin, olen kohtelias poika. Nyt katsojatkin tietää sen, että olen kohtelias. Nyt tulee High Horse Power, Kongoksen hevosvoimat tulevat. Rumpukepistä. Rumpukepeissä on kaviot, tai siis anteeksi nämä, niin, kavion kuva. Hienot expat tulee meille ja... Se oli siinä. Theodora on hakattu. I play a strong trainer. Esitän vahvaa kouluttaja. Olen metodinäyttelijä, joten minusta tulee kouluttaja oikeassa elämässäkin, eli method actor. Mä en tämmöstä teatteritermistöä ymmärräkään, mutta nyt pääsi keskittyä salihaasteeseen, mutta ne ei rouva Opala pakotti tähän audition itsensä. Onks täällä miehiä kenties pinkeissä asuissa yhtään? Mutta näköjään mä olen suorittanut tämän gymin systeemit. Teetä on vielä jäljellä, mutta oliko tämä tässä? Onneksi olkoon, olit suorittanut salihaasteen. Mission. Ymmärrät, että sinulla oli standardit tulla, mutta
Haluatko sinä mennä haastamaan salijohtajan? Totta kai, eteenpäin. Antakaa minun rekartsit salijohtajalle. Annetaan terveiset Daniltä. Nyt ennen kuin me mennään, niin me hiilataan meidän porukka, koska se on epäreilua mennä taisteluun, tai no olisi se vähän jännempää tämän meidän haasteen kannalta mennä tonne mitään ilman hiilinkiä. Ja meillä, niin se olisi antanut mahdollisuuden palatakin takaisin, mutta sitten oltaisiin päästy suorittamaan se sali loppuun sitten. Olisiko meillä expa-karkkia täällä sen verran, että toi Evergreen saisi nyt kehittyä Abomasnoviksi? Näköjään 3 vielä. Se oli siinä. Evergreen kehittyy. Saatiin kehitys. Mä halusin sen tämän salin aikana. En saanut. Nyt se tulee. Evergreen kehittyy Abomasnoviksi. Grass. Ice-tyypin jättiläiseksi. Lumi-naiseksi. Se oli siinä. Abomasnow. Kehitetty kerrankin Pokemon ruudulla. This Pokemon is known to bring blizzards. A shake of its massive body is enough to cause whiteout conditions. Elikkä sähkökatkokset aiheutuu pelkästään tämän otuksen lumimyrskyistä. Sieltä tulisi Ice Punch. Katsotaan, voidaanko me opettaa sen, onko sillä statteessa väliä. Ice Punch olisi tosi hyvä lisäys tämän iskusettiin. Kieltämättä, koska vaikka meillä on tätä Special Offensive on parempi. Mutta tämä voi aina opettaa uusiksi sit jälkeenpäin, jos tulee mieli. Mutta nyt saa taikalehdet väistyä. Taikalehdet saa väistyä. Meillä on sitten ainoastaan yksi specialis, kun se on toi Ice Wind. Ice Punch on opittu ja näin ollen meidän Abomasnow sitten tekee debyttinsä. Mutta nyt ennen kuin Abomasnow lähtee yhtään mihinkään sweep-retkille tai mihinkään semmosiin, niin nyt se saa oppia uuden iskun sitten samalla kun se on kehittynyt. Se oppii nyt Earth Powerin, eli nyt tulee sitä Special Offensea kerrankin takaa. Olla omasta takaa, niin opetetaan se Ice Punchin päälle. Eli näin se just käy. Opetetaan Ice Punch, mutta opetetaan myös Earth Power TRL sille nyt. Eli nyt sillä on coverage, nyt se on kova. Ja musta tuntuu, että mä en muista, mitä se tulee startissa. Mä en ole ihan satavarma siitäkään. Joten tuodaan Okarenokki starttiin. Musta tuntuu, että se on hyvä. Lähdetään liikenteeseen. Opalmuori on varmaan ehtinyt kävellä tässä vaiheessa stadionille, mutta ei hän sitä vielä ole tehnyt, nimittäin hän on siellä jo. Niinpä. Ei me nähdä hänen kävelyanimaatioita. Ei vanha rouva jaksa. Onneksi tehtiin valmistua, että ehtii kävellä sinne. Oltiin nuoria ja oltiin kohteliaita, ehkä, en tiedä. Nyt olisi vähän liian myöhäistä minun esittäytyä, mutta minä olen Opal, salijohtaja täällä. Ja I've gotten a good luck how you handle those quizzes. Viimeinen tehtävä on minun haasteeni, joten katsotaan millainen sinä ja sinun partnersi käyttäytyvät minun kanssani. Valmuori, sinähän sanot, että pistä all out. Niin minähän tulen ja näytän, että vihreä voittaa pinkin. Tämä väritaistelu päättyy nyt sitten tähän. Kymiden Opala, tämän läpipelun 5. gym leaderi. Ja hän heittää ensimmäisenä muistaakseni Galarin Weezingin. Kyllä, Weezing tulee sieltä, sieltä tulee Dark Demon Dome. Direktori. Ja ruvetaan heti taisteluun. Tää on hieno stadioni tämä Ballonlean kymi. Laitetaan Iron Head. Heti kättelyssä se tulee Fairy Wind. Ja se tekee meihin 6 damagea. Huikeat 6 damagea. Ja Iron Head tekee vain puolet 5. Kysymys! Mikä on minun lempinimeni? The Wizard. Ding ding, olet oikeassa. Siinä on The Wizard. Ja me saadaan speedia. Me ei kyllä tarvita sitä. Ehkä kyllä tarvitaan, koska Okarenokki on aika hidas, ja se vetää Weezingin nyt alas. Jotta ei tehdä tästä liian helppoa, niin vaihdetaan pois tästä samalla. Okarenokki otti levelin, level 39, myös Rose Guard. Sieltä tulee Mavile. Mä nyt Matsutake oon päässyt käyttämään, mutta ehkä mä pääsen käyttämään sitä vielä. Tuodaan Evergreen. Me ollaan just sille saatu toi Earth Powerin, niin annetaan Evergreen tehdä Abomasnowille ekatappunsa.
Siinä on meidän iso lumimonsteri. Sä oot tolleen mäville. Et oo niin kova kuin ennen, kun sulle ei oo megaa enää. Mitäs nyt meinaat tehdä? Nyt on nerfattu tämäkin pikkuotus. Sä tulee intimidate, mutta muuta tuleekin spesiaalia täältä suoraan maasta. Äitimaasta. Sä tulee Earth Power. Ja jysähtää! Noin! Sinne putoaa maville. Loistavaa. Kongossa levelin tässä vaiheessa. Ja seuraava Pokemon on Togekiss. Ja Togekissia vastaan mennään Rooskarilla. Tehdään se tämmönen taktiikka. Eli pistetään sitä toksikkiä ja pistetään Venoshockia siihen. Tällä areenalla lunta sataa. Tai oikeastaan rakeita. Varotaan muori. Pitääkö sateenvarjo tuoda? Dan, tuu äkkiä. Dan on siis se tämä meidän gymmissioni ja antaja jätkä siellä. Tehdään toksik. Ja se osuu, koska poison, jos poison Pokemon tekee toksikin, se osuu 100% vastustajaan. Paitsi jos tietenkin nyt sitten sukeltaa tai jotain lentää ilmaan. Sä tulee Earth Slash. Ja katsotaan, elääkö Rosecard sen hyvin. Nihkeesti, mutta elää. Ai ei, mun vatsa vääntää. Toivottavasti se ei kuulu mikrofoniin. Tosi ikävää. Muori hei. Kysymys. Mikä on minun lempiväri? What is my favorite color? Älkää vastatko pinkki. Älkää vastatko pinkki, se on purple. Kyllä, deep purple. I see what you did there, game. Deep purple referenssi. Mut nää stattiboostit, en nyt oikein tiedä. Pitäskö antaa vähän räkätä tätä? Pitäskö antaa vähän räkätä, kun toi peli antaa mulle nyt ilmoitteeksi? Annetaan sen energiruutti. Näin. Ei menetä Rosegardia. Meidän saatiin defenssiboostit, nyt ei menetetä niitä. Katsotaan, kuinka paljon sillä olisi merkitystä. 26 olisi pitänyt elää. No, ei oltaisi selvitty noista rangeista, ei todellakaan. Ellei meillä olisi ollut ihan järkyttävät special defense. Mut nyt se Venosokkin pitäisi tappaa. Tästä rangesta. Toi boksu, elikkä nyt lähtee. Nyt muuten lähtee. Tuodaan Matsutake sit seuraavaksi. Jysäytetään toi Alkremieta suoraan päin näkyy. Sieltä tulee G-Max Alkremia seuraavaksi, eli iso kakku. Matsutake kukkahulla leveleille 39. Ja nyt tuodaan Matsutake kentälle. Tuodaan tää meidän sieni näytteellä. Katsotaan, pystyykö se tekemään mitään tolle. Katsotaan, mitä tapahtuu. Minun aamuteeni potkii nyt vihdoinkin, eikä yhtään liian myöhään. Kommentti on niin kova. Toi kommentti on niin älykova. Toi muori. Oikeesti. Hetkinen. Mikä ability sillä on? Onks se Sweet Veil? Estääks se sitä nukkumasta? Olen ehkä tehnyt virheen. Pahan virheen. No joo. Strengtsä. Oletko valmis? Nyt tulee hauskuus! Nyt tulee vähän hauska nimittäin. Minä dynamaxiten ja uppista keikkaa! Pallo ilmaan! Sieltä tulee iso kakku. Minä olen itse leipannut ja koristellut tämän boksun. Dynamaxin muodossa. Mulla oli isot tikkaat. G-Max Alkremia. Sieltä tulee vissiin G-Max. Mikäs sieltä tulee? Okei. Okay. Sinulta puuttuu pinkkiä. Täältä tulee pinkki! Ja sieltä tulee G-Max Pinale. Tuossa on hieno animaatio. Matsutake elää sen. Tuo hieno animaatio. Strength Sap laskee ton attackia, ottaa mulle takaisin noin mun heltit. Ja vetää mut täysin heltteihin. Heili pysähtyy. Musta tuntuu, että Sleep Powder ei tohon toimi, joten mä voin tehdä vaan hetkinen. No tehdään damagea siihen, ei sillä ole mitään merkitystä. G-Max Finale uudestaan, nähdään upea animaatio toistamiseen. Tehdään sieni, ei kyllä nyt oikein kunnolla tykkää tästä.
tekee 51 damage, eli me eletään seuraava aivan kevyesti. Aika kevyesti eletään se sitten. Kysymys! No niin, kuikas vanha minä olen? Älkää tähänkään nyt vastatko, että sä oot 88-vuotias. Nyt ollaan kohteliaita. Sanotaan, että sä oot 16. Ha! Pidän vastauksestasi. Mut hän on oikeesti 88-vuotias. Ja se on aika vanha salijohtajaksi, mutta arvostettu ikä. Nostan paikka. G-Max finale tulee taas ja jäädään henkiin. Nyt Matsutake näytä, että iso sieni voittaa ison Dynamax-kakun. Nyt jysäytetään. Tehdään vuosisadan jysäys. Koska Matsutake on annettu nämä boostit, niin antaa palaa. Max Starfall. Nyt tulee sitä pinkkiä. Nyt tulee meidän Shino-tikki kehittyy tässä. Nyt saamme kuulla erittäin jännän oloisen Dynamax Grind tältä Shino-tikilta. Hyvin mielenkiintoista. Noi kolinat ja kilikolinat on tuolla taustalla äärimmäisen uhmaavia. Tulee Draining Kiss. Ja se hiilaa itsensä sillä. Katsotaan kuinka pitkälle tää pötkii, nimittäin Max Starfall. Meidän Matsutake tiputtaa taikasienet ja tappaa Akramien yhdestä. Loistavaa. Hieno lopetus tälle. Se oli meidän G-Max-finaale. Nice. Ja G-Max-finaale siis hiilaa sen heldit takaisin täyteen. Kaikki saa expoa, kukkahula ei päässyt stadionilla näyttäytymään tai ollenkaan, kun se oli harmin paikka. Mutta kaikkia ei voi nähdä, ei nähty viimekskään kaikkia. Ja Matsutake voittaa, loistavaa. Ja nyt lähti sateenvarjo, nyt on Muori onnellinen. Sinulta puuttuu pinkkiä, mutta olet aika mahtava kouluttaja. Kiitoksia, Muori. Arigato gozaimasu. Ja tämän jälkeen meidän pitää siirtyä Hammerlocken oikealle puolelle haastamaan meidän rivaali vielä kerran. Hyvä yritys, ei yhtään huono. Mutta sinä et ole mitä se etsin. Älä huoli, lapsi. Se on vain minusta kiinni, koska sulla on vihreätä. Etsin seuraavan salijohtajan muualta. Olen saanut idea, mistä etsiä. Se on valitettavasti, tässä on, että sinun auditiosi meni pieleen, mutta otahan feiripätkä ja kätellään nyt oikein kunnolla. Kyllä. Saadaan 5. salimerkki Shieldgrass Let's Playhin. Nyt mä saadaan napata Pokemonit, jotka sitten on level 45 ja tuolla Valdoriassa odottaisi Gorgeist meikäläistä ja mun pitää hakea se sieltä. Nyt saadaan Draining Kiss TM87. Palkinnoksi, ja se hiilaa tosiaankin sitten sen verran, kun se hiilaa, jos ottaa fyysistä kontaktia. Vaikka se on spesialiskus, ottaa fyysistä kontaktia, koska se on pusu. Drainin pusu. Tietenkin ei ole yhtään hyvä vanhoimpia rupea tuolla tavalla morkkaamaan, koska minä tiedän, kun koska on aika poistua paras valoista. Eli nyt on ikää alkanut sen verta olemaan kovaa. Että seuraava paikka olisi Kirchester, siellä on seuraava Jimmy. Kuka oppii Draining Kissin tästä meidän porukasta? Kuka sen oppii? Se on nyt hyvin mielenkiintoista tietää. Ei, me ei nähty sitä. Matsutake oppii Draining Kissin. Mielenkiintoista. Mä en ole oikein tutkinut tuota Draining Kissin oppimislistaa mitenkään. Mutta mä pääsin pois ja... Älä, odotas nyt hetkinen. Enkö mä saa poistua ollenkaan? Mutta minulla on muutamia erandoja tuolla Hammerlockessa. Tulitko matkalle? Lähdetään mukaan. Lähdetään siis, otetaan Muoria tästä näin käsivarsille ja lähdetään, talutetaan Muori tuolta metsän läpi, ja varotaan niitä sieniä ja saavutaan Hammerlockeen, missä Hammerlock on aikamoinen pölyinen kaupunki, en tykkää yhtään sitä. Mutta mä menen sentterin puolelle ja skipataan sinne paikkaa, missä me haastetaan Hoppi, joten nähdään siellä. Otetaan sitten muita boksuja mukaan. No niin. Ollaan täällä Routen 7 sillalla. Päästiin tuo Opalin kanssa tuonne Hammerlockeen. Hän rekrytoi mukaansa Peden, joka kauhistui tämän Muorin nopeasta lähestymisestä. Eli fyysinen koskemattomuus pitää nyt säilyttää korona-aikana. Hei, come on, Muori.
ei siihen pedeen olisi saanut noin tolla tavalla ryntäällä. Poikakin pelästyi ja kuollakseen. Kun muori tuijottaa isoisimmin, että sinulla on pinkkiä, tulet mukaani. Ja pedehän lähti tuon opalin mukaan ja tulemme tapaamaan peden vielä. Nimittäin pele tapahtuu tämän jälkeen jotain. Meidän partussa on nyt nämä kuusi muuta. Löytyy Vahtera, Makkia, Lotuskappa, Piirakka, Arnold ja Lipton. Otettiin heidät tähän taisteluun Hoppia vastaan. Toivon, että Hoppi on tämän sillan päädyssä, koska muuten olen odottanut turhaan. Siinähän on. No niin, Arska. Sinä ja minä molemmat tiedämme, että yritämme erilaisia strategioita, että pääsemme voimakkaiksi. Voit saadaksemme Liin kiinni ja... No niin, ei! Ei vain saada kiinni, vaan ylittää hänet. No niin. Luuletko, että mitä on tulossa? Joten anna minun testata minun uusinta taistelustrategiani sinuun. Katsotaan, minkälaisia strategioita Hopilla on tällä kertaa taskussaan. En muista, kuinka monesta taistelu Hoppia vastaan tämä on, mutta yksi monesta. Ja sieltä tulee se Pokemon, minkä mä olisin halunnut tähän läpipeluun, eli Treefnant. No, se näkyy nyt Hopin käsissä, jos ei se mun tiimissä näy. Vahtera on startissa, koska uskon, että pärjäämme sitä vastaan. No niin, aika testata, kuinka minun nykyinen tiimini pärjää. No niin, katsotaas, kuin hyvin se pärjää. Minun Vahteran puraisulle. Harmi, ettei se osaa crunchia. Se olisi vähän oli waste potential. Se, miten taistelet, muistuttaa minua Liistä. Sieltä tulee Shadow Claw. Onnekas pojuku, se vaan pystyy vaihtamaan kaveritten kanssa. Mä en voi ja mä en saa Trevenanttia. Tää on typerää. Tää on tosi tyhmä, mä pitää metsästää toi Denistä. Ja mä metsästän sen, mä vannon sen. Treefnant putoaa kahteen baittiin. Zero efforteilla. Vain supereffektiivistä spämmitä. Sä tulee Heatmore. Heatmorea vastaan otetaan... Olisi reilu meitä Piirakka. Ei tuota Piirakkaa, vaan otetaan Lotuskappa. Sieltä löytyy vesi-iskuja. Lotuskappakin on jäänyt vähän taakkaa alalle. Tämä meidän kappamme. Ei ole päässyt esiintymään kunnolla. Nyt tulee Skaldi sitten suoraan päin näköä. Ja katsotaan, miten Heatmosin elää. Ja se elää sen aika hyvin. Sieltä tulee Bugbite. Hui. Heatmore aliarvostettu Pokemon. Näetkö tuon hyökkäyksen? Nyt tuntuu, että pääsen jyvälle. Se oli hyvä hyökkäys, mutta ei se Lotuskappaa riitä haastamaan. Ei se riitä. Ei riitä, poika. Jotenkin musta tuntuu, että musta pitänyt ottaa se katskene veden rekrytoinnista tähän mukaan, mutta se on nyt liian myöhäistä jo. Liian myöhäistä. Ja minä vetän sen sitten Skaldin, koska mä en muistanut, että kuinka pitkään piti odottaa, että tulee seuraava matsi, mutta se olikin aika nopea, että mä oon tossa vaan suoraan voitu vaan jatkaa rekordaamista ilman mitään hiilinkiä. Ja mä oon taas vaan vedetty putkeen, mutta ei ole että mitään riskejä, jos ei muista mitään. Se tulee Snorlax. Snorlax tulisi nyt paikalle. Ja mulla ei ole mitään, mikä Snorlaxin oikein kunnolla tehoisi. Se on tuskallista yrittää Liptonilla sitä hoitaa, kun ei se kumminkaan sitä saa alees mitenkään. Jäädä Lotuskapalla sisään. Musta tuntuu, että se on ainoa vaihtoehto tässä. Otetaan Snorlaxi ilolla vastaan, laitetaan Energy Ball ja toivotaan Special Defense Droppia. Vaikka Skaldilla olisi saatava sille Burnikin, mutta... Tää on nyt niinku se kunnon valli tälle koko mun Grass-tiimille tää Snorlaxi, kun... Se buffaa tossa mun naama edessä kaikki statit täyteen ja nyt jätkä hei. En yhtään arvosta tämmöstä. Fyysisen puoleen Snorlaxin pitää iskeä, se on spesiaalivalli. Ja tää ei tee yhtään hyvää meille. Ja parahäksit. No nyt se Hoppi pääsee jyvälle tässä hommassa. Nyt se vasta pääsee jyvälle, me ei olla... Ei parahäksejä! No! Sinne putoaa Lotuskappa. Ai. Hei, ainakin Hoppi on löytänyt uuden strategiin, jolla voittaa meikäläisen. Mutta hei, onhan minullakin vielä takataskussani muita poksuja. Että älkää pelätkö. Löytyis nytten Magical Leaf, katsotaan kuinka paljon tää Lipton tekee epäilö. Erittäin pikku damaget. Kattokaa nyt toi. Ei noin vähän damagia voi tehdä. Näköjään voi. Siinä sitten boostaat naamani edessä kuin mikäänkin iso jättiläinen. Tota nyt ei saada enää millään alas. Olis pitänyt tuoda toi Rose Guard, mutta sillä voi olla immunityöpilit, eli se estää sitten poisonin saamisen täysin. Ja minä teen synthesisin tässä kohtaa. Kun sinä rupeet boostimaan, niin minä rupeen hiilaamaan sitten. Sirveen säihke! Silmäni!
Se oli hirveä synteesi. Se oli semmonen synteesi, fotosynteesi momentti. Se on yhtä kirkas kuin aamuvalo. Auringon valo. Aamullakin aurinko paistaa suoraan silmiin, niin se tässäkin tilanteessa paistoi suoraan teidän katsojen näköön. Magical Event ei yhtään mitään. Se tulee Heavy Slam. No niin, nyt tulee sit oikein kunnon momentti. Huhhuh. Mutta sen speedit on laskettu nyt täysin olemattomin Cotton Downilla, eli Lipton teki myös hyvää duunia, mutta ei niinkään hyvää, että nyt oikein pudottiin tuossa. Mitäs mä haluaisin tehdä? Mulla olisi vielä vaihtoehtoja, tää voi päättyä huonostikin. Tehdään tämmönen taikavien pokku, Spiky Shield. No pakko iskeä tähän kaktukseen, ota vähän piikkejä poika. Nyt vähän poikaa sattuu. Noin. Sattuiko Snorlaxiin? Mä uskon, että siihen sattuu nimittäin. Nyt sattuu vielä vähän enemmän. Tulee vähän kikadrainiin. Ja se vetää sen alas. Nice. Se täytyy Body Slam, Stockpile ja Heavy Slam. Olisiko sillä ollut vielä Swallow vieläkin? Mutta on lopussa sitten sen tiedä. Tulee Boltund. Boltundia vastaan mennään piirakalla. Se on counteri. Piirakka on heaviest counter. Hyvää työtä, piirakka. Tee hyvää työtä ja heitä omenahappoa tämän koiran suuhun, koska koirat eivät tykkää omenoista. Tai sä tiedä. Ja ainakaan meidän koirat syö omenoita. Ei ne välitä ompuista. Tulee omenahappoa. Ja se tekee ihan kivasti Boltundin vahinkoa. Korkista muuttuu tommonen koira. Varmaan monille oli tosiaan aika moni. Mä tiedän, että oli aika pettynyt tohon designiin, mutta en mä ollut kauhean pettynyt tohon. On toi ihan kiva, että siitä tulee tommonen pystykoira. Mutta harmikseen se ei oo kovin... Sillä ei oo kovaa coverkia. Sillä puuttuu Ice Fang kokonaan. Se osaa kaikki muut fangit paitsi Ice Fangia. Se tekee siitä vähän nihkeen. Inteleon ja ainoa boksu, mitä me ollaan käytetty, on Arnold. Että tuoda Arnoldi vetämään tämä... Arnoldhan on tuttu tämän Inteleonin kanssa muutenkin, kun se on sitä hakannut alkumetreillä tässä Let's Playssä. Minä olen sellainen jätkä, joka syttyy tuleen ja voittaa. Syttyy tuleen innosta voittaa minut vai? No älä yhtään kuvittele, koska nyt tulee meidän voimaa. Täältä tulee iso aalto nimeltänsä Snipe Shot. Ja toi on tosi siisti animaatio. Silmät kiinni ja suoraan luoti tuosta meidän raflesia kukasta läpi, mutta tällä kukalla on niin paljon energiaa sisuksissaan, että tuommoinen shotti ei merkitse yhtään mitään, nimittäin se putoaa sinne yhdellä gigadrainilla. Loistava Arnold. En epäilyt koskaan voimiasi. Ja näin ollen olemme paketoineet yhdenkin rivalin jälleen kerran. Makkia Salevelin 39. Loistavaa. Tää on roskaa, mun tiimi ei toiminut yhtään! Hei! Sä sentään kaadoit 2 Pokemonia. Sä et oo aiemmin sitä tehnyt. Mieti. Se on aikamoinen suoritus. Me aloitettiin tää matka yhdessä ja katsottiin Lee. Minä muistan, kun katsoin Leen matsia telkusta ja hän oli niinku kirkkain tähti. Niin voimakas, että pystynyt katsomaan häntä, kun niin kirkas oli. Ja minä olen vaan... Ehkä mäkin pääsen voimakkaammaksi, mutta en ehkä niin nopeasti kuin sinä, mutta aivan sama. Kiitos, että taistelit kanssani ja auta, että... Aloin hiilaamaan tiimisi. No hei, 2 boksua kaadoit. Ootsä nyt vähän kehittynyt? Oli hyvä strategia. Mä haluun voittaa. Olen päättänyt sen. Aion mennä saamaan seuraavan salimerkin. No niin minäkin. Niin minäkin nimittäin. Ensi kerralla olisi luvassa jääsali. Elikkä taas ongelmallinen sali meille kaikille. Sen vastin olisi kivisali Sordissa. Mutta se olisi ollut paljon helpompi sali sitten siinä tapauksessa. Mutta... Nyt tulee se haasteellisempi, eli Grassin haasteellisempi versio on selkeästi tämä Shieldin versio, eli se onkin osa syy, minkä takia Shieldissä pelataan tätä peliä. Joten nähdään ensi kerralla Kirchesterin upeassa lumikaupungissa seuraavassa Pokemon Shield Monogerass-episodissa. Oikein paljon kiitoksia, että katsoit tämän episodin, ja nähdään ensi kerralla, se on mun puolesta. Mor, Jens!